Se on Topa morjesta bussipysäkiltä. Kaiken näköistä sitä täällä näkyykin. Henkka vetää Texas kemikaaleja. Sitten Suomen amfetamiiniyhdistys. Se sellaista. Ei jumalauta. Mä oon menossa tuonne päivätoimintaryhmään ja sitä kautta sitten siirrymme Tampereelle fabriikin tuonne museoon on aikomus lähteä. Semmosta lösää tässä venaille. Semmonen keli ettei skootterilla pääse. Näin. Ei tässä muuta, se on morjens. Kaiken näköistä sitten.